Oikein hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Olen tosiaan Minna Komulainen ja Etelä tällä hetkellä aloittanut tammikuussa niin Etelä-Suomen maa- ja kotitalousnaisten toiminnanjohtajana. Ja tähän kirjaankin liittyy tarina, jos lyhyesti kerron. Eli Maiseman tarina on tosiaan kirjan nimi ja tämä sai omalla tavallaan alkunsa siitä, kun olin juuri väitellyt 2010 tuolla Aalto-yliopistossa maisema-arkkitehtuurista ja sitten istuin ympäristöministeriön seminaarissa, jossa MTT:n Hilkka Vihinen toi juuri esille nämä EU-rakennekauden muutokset, että tarvitaan tavallaan nyt uusia työvälineitä, että pystytään perustelemaan entistä paremmin tätä ympäristötukipolitiikkaa. Tarvitaan tavallaan ottaa jollain lailla huomioon tämä käyttäjä. Ja tämä ajatus siemen jäi niin kuin itämään. Lähdin suoraan sieltä ympäristöministeriön seminaarista Sitran tilaisuuteen, jossa avattiin maamerkit-ohjelma. Ja siellä sitten muutaman sanan vaihdoin. Ja tässä nyt sitten ollaan uunituoreen julkaisun kanssa kertomassa tästä ajatuksesta. Eli 1,5 vuotta on työskennelty. Maa- ja kotitalousnaisten keskus on koordinoinut tätä hanketta. Tämä on ollut valtakunnallinen hanke ja Sitra on rahoittanut tätä hanketta. Meillä on ollut mukana tässä Jyväskylän yliopisto, joka on tuottanut tässä tutkimusosuutta nimenomaan tähän brändiviestintään, paikan markkinointiin liittyviä asioita. Ja sitten meillä on ollut 3 erilaista case-aluetta Kainuussa, Järvi-Suomessa ja Varsinais-Suomessa, jossa on tehty sitten näitä fokusryhmähaastatteluja. Ja monet nämä asiat, joita tulen tässä teille kertomaan, niin perustuvat sekä näihin caseihin, työpajoihin ja tutkimukseen. Ja katsotaanpa, mitä olemme löytäneet sitten tästä maisemasta, minkälainen tarina tästä hankkeesta on syntynyt. Miten maisema vaikuttaa aluetalouteen? Samaan aikaan, kun yhteiskunta koko ajan kansainvälistyy, muutumme entistä enemmän yhtenäisemmiksi eri alueiden välillä. Ihmisille on noussut hyvin voimakas tarve myös löytää paikallisuutta, juuria tai jotain omaperäistä, kun he lähtevät esimerkiksi matkailemaan jollain alueella. Eli paikallisuuden merkitys nousee koko ajan. Ja tämä maisema tavallaan luo sellaisen alueellisen identiteetin ja vahvistaa sitä. Sillä on hyvin keskeinen merkitys asukkaiden paikkasuhteen syntymisessä ja paikan imagon viestimisessä vieraille. Eli tavallaan löytyy, maisema tarjoaa sellaisen paikallisen kulttuuriperinnön viitekehyksen ja maisemasta löytyy myytäviä tarinoita. Muun muassa italialaiset ovat tässä hyvin pitkällä. Me on tehty italialaisten kanssa erilaisia hankkeita. Siellä on esimerkiksi, täälläkin nousi nämä kansallispuistot esille, niin tuotteistettu hyvin paljon näitä kansallispuistojen logoja, paikan symboleita, esimerkiksi matkailuun, elintarvikkeiden logoksi, ne ovat puhtaimpia ruokatuotteita, tai muunlaisiksi vihreiksi käsityö- tai kosmetiikkatuotteiksi. Ja tällaisen alueen markkinoinnin, paikan markkinoinnin kautta tämä trendi lisää myös kulttuurimaisemien kiinnostavuutta asuinympäristöinä ja matkakohteina. Ja ennustetaan esimerkiksi Etelä-Euroopassa, että tulevaisuuden kuluttaja ostaa niiden maisemien tuotteita, joita hän haluaa tukea. Eli tähän liittyy myös omalla tavallaan tämä vastuullisuus ja halutaan tavallaan tukea jotakin tällaista ainutlaatuista erikoisuutta. Miten sitten syntyy paikan ja kuluttajan välinen vuorovaikutus? Tämä on mielestäni äärimmäisen tärkeä, koska tämä antaa nyt tavallaan pohjan sille, kun me lähdetään tätä maisemaa markkinoimaan tai tuotteistamaan. Ensinnäkin tuolla löytyy tuo brändin ominaisuudet, paikkatuotteen brändi ja paikan imago. Ja tämä paikkatuote on markkinoitavana hyvin erilainen ja monitahoisempi kuin yritysten tämmöiset normaalit fyysiset tuotteet tai sitten nämä aineettomat palvelut, koska paikalla on omanlaisensa imago, omanlainen mielikuva ihmisten mielissä, joka on tavallaan, jota on muovannut nämä luonto- ja kulttuuritekijät. Tavallaan me ei välttämättä pysty siihen niin kuin vaikuttamaan. Ja kun tällaista paikkaa lähdetään tuotteistamaan, on tärkeää tarkastella, millaisille ominaisuuksille tai vahvuuksiin se paikan imago perustuu niin, että näitä piirteitä voidaan tässä korostaa joko markkinoinnissa tai sitten hoidolla. Ja paikalle voidaan rakentaa tuotemielikuva eli brändi. Mutta toinen hyvin tärkeä asia, tavallaan me päästään tämän palvelukuilun yli on myös se kuluttaja itsessään. Minkälaisia tarpeita, tavallaan perustarpeita sillä kuluttajalla on. Ja sitä kautta syntyy sitten kiinnostus ja halu ostaa sitten tämä tavallaan tämä paikkatuote. Eli minkälainen mieli, että tämän tuotteen pitää myös jollain lailla vastata näihin kuluttajan tarpeisiin siitä paikasta.
ja vielä, vielä tähän tarpeisiin, eli maisemapalveluihin liittyy siis ihmisen motiivi tai tarve, ja ne maisemapalvelut ovat luontoon, hyvinvointiin tai oppimiseen liittyviä palveluita, joita ihminen lähtee hakemaan maisemasta. Ajatellaanpa vaikka tätä kuvaa. Siellä näkyy vähän punaista ja kalliota. Ja kun me haastattelimme esimerkiksi Mikkelissä, niin siellä tuli tällainen kommentti. Kaikki se maisema, joka kohteeseen liittyy, on äärimmäisen kiehtovaa, mutta se pitää kertoa jotenkin. Se ei näy paikan päällä, siellä näkyy kalliot ja epämääräistä punaista kallioissa. Mutta jos lisätään sitä tietoa, niin kokemisen tasot syvenevät. Tämän kertoo meille eteläsavolainen arkeologi ja varmaankin arvaatte, mitä ne punaiset merkit siellä kalliossa on. Eli tavallaan tämä tulee niin kuin myös, tämä paikka ei ole pelkästään tämä fyysinen tila ja se, mitä me näemme siinä, vaan siihen liittyy meidän, että jotta me saamme siitä palvelun, meidän täytyy pystyä liittämään siihen myös tietoa. Meidän pitää ottaa tavallaan semmoiset maiseman lukulasit sinne silmille ja tavallaan niin kuin löytää ne asiat, mistä se maisema kertoo ja kertoa se eteenpäin ja sitä kautta syntyy se palvelu. Tämä on vähän samanlainen kolmio kuin Leijakin tuossa esitteli, mutta kuitenkin pikkuisen eri asia. Eli tämä on Lapin yliopiston elämyskolmio-malli, mille tällainen asiakkaan kokemus siitä matkailutuotteesta rakentuu. Ja se perusta, tämä tumma violetti täällä, tämä elämys lähtee rakentumaan yksilöllisyydestä, tarinan paikan aitoudesta, tarinasta, moniaistisuudesta ja kontrastista. Tässä tuli juuri tämä yksi kysymys esille, miksi luonnolla on näitä hyvinvointivaikutuksia. Niin yksi tämmöinen ympäristöpsykologiassa löydetty tekijä on tämä being away, eli kontrasti, eli tavallaan se on kontrasti siihen normaaliin arkeen, jolloin ihminen kokee tavallaan, että hän on omalla tavallaan niin kuin sitten tämmöistä laajempaa, osana laajempaa ympäristöä. Ja myös tärkeä on vuorovaikutus. Vuorovaikutus joko sen luonnon kanssa tai paikallisten ihmisten kanssa. Ja sitten tämä jalusta, kun tämä on kunnossa, niin tavallaan sitten meidän pitää miettiä sitä, miten ihminen saadaan kiinnostumaan tästä kohteesta, miten motivoidaan, minkälaisia aistimiseen liittyviä fyysisiä tekijöitä tähän tuotteeseen liittyy. Mutta myös millä tavalla tämä koskettaa älyllistä tasoa, eli mitä opimme tästä kohteesta. Ja lisäksi millä tavalla se koskettaa tunnetasoa, minkälaisia elämyksiä, mutta myös henkistä tasoa, eli tavallaan se kaikkein syvin taso, joka luo merkityksiä, eli mitä tavallaan opimme elämästä tai omasta ympäristöstämme tai jotain muuta, mitä uutta voimme oppia tästä. Eli tämä tavallaan sysää niin kuin sellaiseen muutokseen ja tällä syntyy tavallaan sellainen syvempi hyvinvointivaikutus. Ja mitä enemmän näitä tasoja tavallaan siinä tuotteessa on, sitä merkityksellisempi se tuote on asiakkaalle. Sitten vielä kurkistetaan, mitä on maisemapalvelu. Tuossa jo vähän siitä kerronkin, eli se liittyy oppimiseen ja hyvinvointiin ja estetiikkaan liittyviin asioihin. Mutta jos jaamme nämä tavallaan, maisemapalveluthan voidaan jakaa toimintaympäristönsä mukaan sekä kulttuurimaisemaa hyödyntäviin palveluihin, että myös luontoa hyödyntäviin palveluihin. Ja kulttuurimaisemassa ihmistä motivoivat ensisijaisesti oppimiseen ja kauneuteen liittyvät tarpeet, ja hän haluaa tutustua maiseman historiaan, tarinoihin, alueen kulttuurihistoriaan. Ja luonnonmaisemassa taas tutustumista motivoivat ihmisen kauneuteen ja hyvinvointiin liittyvät ja eheytymiseen liittyvät tarpeet. Eli on siis kyse merkitysten luomisesta maisemalle. Ja merkitysten kautta asiakas haluaa linkittyä maisemaan ja sen kokemuksen voi tuotteistaa palveluksi. Sitten kun me tutkimme pitkin Suomea näissä fokusryhmähaastatteluissa, minkälaiset ovat nämä merkitykselliset tekijät. Eli me lähdettiin tavallaan tutkimaan ensinnäkin sitä brändiviestintää ja paikan markkinointia, mutta sitten saimme ohjausta Sitralta ja saimme tosiaan hyvät palvelumuotoilukonsultit avuksimme ja lähdemme tosiaan sitten vielä työstämään tätä entistä enemmän yrityksen tasolla. Eli tämä malli, mikä meillä syntyi tässä,
toimii sekä tämmöisessä laajemmassa alueiden, esimerkiksi maakunnan paikan markkinoinnissa, voidaan miettiä tämmöistä laajempaa brändistrategiaa, mutta toisaalta nämä työkalut, mitä löysimme, uppoavat ihan tavalliseen tämmöiseen esimerkiksi maaseutumatkailuyritykseen. Tämä toimii tavallaan kahdella eri tasolla. Ja löysimme 10 erilaista avaintekijää palvelun yhdistämiseksi maisemaan. Ja ensimmäinen niistä oli nimenomaan tämä paikan ominaisuuksien syventäminen. Ja todettiin, että se ainutlaatuisuus syntyy siitä, kun arki jää taakse, eli taas on se kontrasti being away, poissa siitä arjesta. Ja on tärkeää tuoda esille maiseman kokemuksellisuuden elementtejä. Lisäksi, vaikka maisema monesti koetaan niin kuin visuaalisena näköaistin kautta, niin hyvin tärkeää myös on tavallaan, että se maiseman palvelutuote huomioi myös moniaistisuuden. Eli kuten tässä tuli tämä mielipaikkaresepti esille, niin siinähän oli havaittavissa, että tämä koskettaa hyvin monia meidän näistä aistejamme. Eli vaikka kyseessä on maisema, niin moniaistisuus on tärkeää. Myös mysteeri tuli esiin Kaplan ja Kaplanin tutkimuksessa ja myös meillä, eli tavallaan se yllätyksellisyys, että se koko maisema ei näy heti, niin se syventää elämystä. Eli kaikkea ei näytetäkään heti, vaan siellä on joku mutka ja sen takana on sitten tämä huippuhetki. Että siihen kuuluu vähän tämmöistä pientä ponnistelua. Ja osa asiakkaista haluaa toimintaa ja osa luonnosta lumoutumista, osa haluaa olla hiljaa ja osalla taas se aktiviteetti on tärkeää. On tärkeää mahdollistaa myös näitä erilaisia vaihtoehtoja. Sitten kakkostekijä oli paikan tarina, joka helpottaa samaistumista siihen kohteeseen. Ja paikan tarina sitoo tuotteen eri elementit kokonaisuudeksi. Maiseman historian lisäksi on hyvä kertoa myös nykypäivän tarina, eli miten nyt tällä hetkellä eletään. Ja tällainen trendi nousi myös meillä fokusryhmä haastattelussa esille, eli historian eri kerrosten näkyminen maisemassa, se syventää elämystä. Kolmanneksi tuli myös ihmisten aitous, tekee paikan tutuksi, paikkaan on helppo tulla. Asukkaiden voimakas, paikkaan sidottu identiteetti, esimerkiksi Varsinais-Suomessa tai Etelä-Savossa tuli esille, niin se vahvistaa myös sitä matkailijan kokemista. Ja paikalliset tarinat kiinnittävät asiakkaan maisemaan, niitä asioita on hyvä tuoda esille. Sitten myös makuaisti, sitä ei kannata unohtaa, vaan makuaisti voidaan kytkeä tähän maiseman tarinaan. Kulutuksen trendithän ovat muuttuneet kansainvälisestä ruoasta. Ensin oli tämä italialainen ja kiinalainen ruoka oli pop, ja nyt tällä hetkellä lähiruoka ja luonnonmukaisuus on hyvin tärkeää. Meillä arkeologi, joka oli mukana tässä tutkimuksessa, hän totesi, että nämä kulutuksen trenditkin muuttuvat niin nopeasti, että vasta tämmöinen köyhäily, niin se oli hyvin niin kuin huono asia, että tavallaan tietysti kun hän peilaa sitä niin kuin pitemmälle historiaa, mutta tällä hetkellä tosiaan tämä lähiruoka on merkityksellistä. Tärkeää on myös se, että tuotteen ostaminen on helppoa, tietoa löytää eri markkinointikanavista ja tämän maiseman ympärille rakennetun palvelukokonaisuuden tulee olla konkreettinen ja selvästi hahmotettavissa ja sillä pitää olla hinta, mistä asiakas maksaa palvelukuvaus. Merkityksellistä on myös se, että ei pelkästään hyödynnetä sitä omaisuutta, eli tavallaan tässä tulee tämä tietopääoman hyödyntäminen, siirto siitä omaisuuden hyödyntämisestä tietopääoman hyödyntämiseen, eli tieto syventää maiseman kokemisen tasoa. Monesti tässä nousi esille, että me kaikki tarvitsemme tavallaan koulutusta ja osaamista siihen maiseman lukutaitoon. On tärkeää tietää, mitä sieltä maisemasta löytyy, jotta sitä osaa esitellä ja kertoa eteenpäin. Asiakasta on hyvä opastaa, mitä maisemasta löytyy, missä nämä eri kohteet sijaitsevat. Esimerkiksi jos ajatellaan vaikkapa Kainuuta, Oulujärvi, joka on yksi Suomen suurimmista sisävesistä, niin aika moni, joka sillä alueella liikkuu, niin ei välttämättä tiedä, kuinka suuri vesistö siinä vieressä on. Haastattelussa meillä tuli esille, että tämä paikka on kätketty helmi. Eli tavallaan ne asiat ovat piilossa, koska niitä ei ole oikein osattu opastaa.
Tärkeätä on myös paikan koherenssi, eli omalla tavallaan se hahmotettavuus, yhtenäisyys ja se reittien selkeys ja suunnistettavuus, ne luovat ihmiselle turvallisuutta. Jos se on hyvin hajanainen ja sekavan olosia nämä toiminnot siellä paikassa, tuleepa vaikka mieleen Mikkelin Visulahti, josta ei tunnu löytyvän edes sitä ruokapaikkaa tai muuta, niin silloin asiakas tulee niin kuin hämmentyneeksi ja kääntyy pois ja ei jää välttämättä niin kuin sitten nauttimaan niistä ruokapalveluista tai muista. Eli sekavat reitit eksyttävät. Tämä tuli myös meillä esille, eli tämmöinen mustikkapiirakkamalli. Sen sijaan, että meillä on tällaisia hajanaisia mustikoita, näitä tuotteita vähän sinne tänne ripoteltuna, niin, ja sen sijaan, että siitä leivotaan yhtenäinen piirakka, niin tavallaan yksittäisen paikan mielikuva on heikompi kuin kuntien tai maakunnan yhteensä. Tällainen maakunnan yhteinen maisemabrändi vahvistaa alueen brändiä, ja tämän brändin tulee perustua alueen vahvuuksiin. On tärkeää, että yritykset, matkailuyritykset, yhdistykset ja kunta puhaltavat tavallaan samaan hiileen. Se vahvistaa sitä paikan brändiä. Eli tuodaan sitä paikkaa esille, ei pelkästään vain sitä omaa yksittäistä yritystä, vaan aina siihen liitettynä myös sen alueen tämmöinen laajempi nimi. Esimerkiksi tämä ylin kohta, tämä numero 8, paikan nimen toistaminen tuotteissa ja yritysten nimien rinnalla vahvistaa paikan brändiä. Tämä tuli esiin Barcelonan viestinnän professorin haastattelussa. Nimenomaan hän kertoi, kuinka Barcelonassa on menestyksellisesti nostettu tätä paikan brändiä esille. Tämä nimi näkyy vaateteollisuudessa, jalkapallossa, kaikessa mahdollisessa asiassa. Ja tavallaan se houkuttelee ihmisiä sitten niin kuin matkustamaan siihen paikkaan. Ja tämä on hyvin halpa keino. Periaatteessa meilläkin, jos ajatellaan meidän maaseutumaisia maakuntia tai muuta, niin tavallaan tätä kautta voidaan vahvistaa vaikkapa Vuokatin brändiä tai Hämeen Härkätien brändiä tai jotain muuta vastaavaa. Sitten paikan maine. Se vaikuttaa paikan houkuttelevuuteen ja nimenomaan sillä nimen toistamisella ja jotta siihen saadaan tavallaan myös sitten laajempia merkitysulottuvuuksia kuin pelkästään vaikkapa se yksi näköala, niin se tavallaan niin kuin vaikuttaa siihen, että sinne hakeudutaan. Se on vetovoimatekijä. Eli myös alueen kohteiden sisäinen saavutettavuus. Ajatellen vaikkapa Saaristomeren aluetta, jossa teimme sitä haastattelua, ja paikan linkittäminen isompaan kokonaisuuteen, niin se tuo aina kilpailuetua. Eli nimen, logon ja mielikuvien osuva käyttö ankkuroi paikan ihmisten mieliin. Myös pitkäaikainen sitoutuminen kehittämistyön eri vaiheisiin tuottaa tulosta. Lyhytaikaiset projektit aina tahtovat kuitenkin jäädä semmoiseksi pieniksi ponnistuksille. Eli tärkeintä olisi saada aikaan yritysten välistä yhteistyötä. Se tuo enemmän tulosta niin että pienten yritysten ja tuotteiden vieminen yksin markkinoille hukkuu valtavaan tarjontaan. Samoin tutkimuksessa tuli myös esille kaupungin ja maaseudun yhteistyö. Se vahvistaa molempia, se lisää entistä enemmän tarjontaa sillä alueella. Sitten lyhyesti, minkälaisia työkaluja ja miten tällaista paikkaa ja maisemaa voidaan lähteä tuotteistamaan. Ja me havainnoimme tässä näissä työpajoissa ja keisseissä neljä eri vaihetta. Eli ensimmäinen oli tunnista paikan mahdollisuudet, sitten mikä on se asiakkaan tarina, käyttäjän tarina, eli tunnistaa ne asiakkaiden tarpeet, palvelun konseptointi, luodaan paikalle oma tarina ja sen tuotteistaminen tuotekortiksi, myytäväksi palveluksi. Meillä oli käytössä, saimme aikaan neljä eri tällaista työkalua, jolla tätä paikkaa voidaan tuotteistaa. Eli maiseman tarina, käyttäjän tarina, maiseman toimintakartta ja palvelukuvaus. Kerron tästä vähän tarkemmin, mitä nämä tarkoittavat. Nämä asiat löytyy tosiaan sieltä kirjasta myös. Eli jokainen paikka on omanlaisensa uniikki kokemus. Ja paikan tuotteistamisessa on oleellista tuoda esiin paikan ominaispiirteet. Miten tavallaan tällaista paikan imagoa lähdetään sitten kuvaamaan? Tarkastellaan ensin, millaisille ominaisuuksille paikan
imago perustuu. Ja sitä kautta lähdetään sitten kehittämään uusia merkityssisältöjä tai tuomaan niitä, jalostamaan niitä esiin, jolloin paikalle syntyy omalaatuinen ja muista erottuva sisältö. Maisemaa voidaan tuotteistaa osaksi yrityksen liiketoimintaa luomalla maisemalle näitä merkityssisältöjä ja kehittää tavallaan paikalle erilaisia alueita, osa-alueita, joista joku elvyttää, toinen uudistaa ja toisaalta sitten houkuttelee aktiviteeteillaan asiakkaita. Entä mitkä ovat sitten paikan kokemukselliset vahvuudet? Aktivoiko maisema liikkumaan? Luoko se syvän yhteyden luontoon? Onko maisemassa paradoksia, vastakohtaisuuksia, herätteleviä elementtejä? Rohkaiseeko se löytämisen halua, odotuksen tuntua tai mysteeriä? Mikä tekee sitten paikasta ainutlaatuisen ja erilaisen? Mitä erottuvuustekijöitä paikan liiketoiminnassa ja tuotteistamisessa halutaan korostaa? Se riippuu myös tavallaan näistä kilpailijoista. Eli mitä nämä muut toimijat korostavat, halutaanko löytää joku vähän erilainen strategia, erilaisia argumentteja, miten erottaudutaan massasta. Sitten miten paikan tunnelmaa voi kehittää. Kun tämä paikan imago on tunnistettu, arvioidaan täyttääkö se liiketoiminnan kriteerit, onko tämä imago tavallaan riittävän vahva houkuttelemaan asiakkaita, tarvitseeko sille tehdä jotain. Ja yleensä paikan imagoa voidaan aina vahvistaa ja luoda sille merkityssisältöjen kautta siitä entistä syvempi. Miten tämä temppu sitten tehdään? Elikkä seuraavaksi tarkastellaan asiakkaan tarinaa. Tämä on se kakkosvaihe ja tässä esimerkiksi tässä Sitra eväitä maaseudun uuteen talouteen on luokiteltu erilaisia asiakasprofiileja. Sen mukaan, ovatko he kävijöitä vai olijoita sillä alueella, kuinka pitkä heillä on se viipymä siellä alueella, onko heillä vastuullisuutta vai ovatko he enemmän tämmöisiä nautiskelijoita suhteessaan siihen paikkaan. Eli tavallaan lähdetään tunnistamaan sille alueelle, mitkä voisivat olla näitä meidän potentiaalisia asiakkaita. Tunnistetaan, mikä on näiden asiakkaiden tyypillinen tapa toimia, motiivit käyttää palvelua, palvelun käyttämisen esteet, mihin pitää kiinnittää huomiota, että palvelu on juuri hänelle toimiva ja mikä on se asiakaslupaus hänelle, mitä tarjoamme. Miten me sitten tunnistamme, miten ihminen liikkuu siellä alueella? Sami näytti niitä kuvia tästä ruokakaupasta. Eli jos kassan lähellä on tuotteita, niin se on taas osalle hyvä ja toinen vähän kauemmin. Samalla tavalla meillä itse asiassa tuli myös tämä maiseman toimintakartta esille täällä palvelumuotoilutyöpajassa siellä Mikkelissä. Tämä kuvaa matkailuyritys Rosetin alueella liikkumista. Ja tavallaan kun on yksi alue, on monenlaisia käyttäjiä, on erilaisia tarpeita, niin se, että kun me vähän havainnoimme sitä, minkälaisia tarpeita näillä ihmisillä on, niin saadaan tavallaan niin kuin sovitettua tietyille osa-alueille erilaisia toimintoja. Ja tämmöinen maiseman toimintakartta auttaa sen kokemuksellisuuden luomisessa. Mysteeri, ympäristön luettavuus, vaihtelu, yhtenäisyys voidaan ottaa tavallaan huomioon yrityksen toiminnan suunnittelussa jakamalla alue osa-alueeksi, jossa jokaisella on se oma painotuksensa, oma tämmöinen merkitys, symboli tavallaan, mihin painotetaan. Osa-alueista kutsuu vaikkapa rauhoittumaan ja osa-alueista on nautiskelun aluetta. Ja tavallaan näiden osien jäsentämisessä auttaa tämä maiseman toimintakartta, jossa kartoitetaan asiakkaan mahdollisia reittejä, näkymiä, tilanrajausta ja suunnitellaan sitä toimintojen sijoittumista. Sitten kolmas vaihe on tarina. Eli tarinat muuttavat sen maiseman informaation tunteeksi. Tarinoiden kautta herätetään kiinnostus palveluihin. Eli sitten lähdetään kartoittamaan, mitä tarinoita voidaan liittää paikkaan ja paikan tuotteisiin. Kuvataan sen paikan tarinaidentiteetti, mikä on se tarina, mitä maisema kertoo. Ja siitä tehdään tämmöinen palvelutuotteen käsikirjoitus, miten kerrotaan se tarina asiakkaalle ja miten hän saa sen tarinan siitä maisemasta kokea. Miten sitten tämä tarina näkyy tässä kohteen toiminnassa?
nämä kaikki nämä paikat on hyvin yksilöllisiä ja omalaatuisia. Ei ole sellaista valmista tarinareseptiä tavallaan. Jos kaikki paikat ovat samanlaisia, niin sitten ne on todella samankaltaisia. Me ei enää pystytäkään erilaistamaan tätä. Ja sen takia me lähdettiinkin liikkeelle näistä kysymyksistä. Eli me kysytään tavallaan sen paikan yrittäjän kanssa näitä kysymyksiä ja sitä kautta löydetään se omalaatuinen, ainutlaatuinen tarina sille paikalle. Ja pohditaan sitä, miten tätä tarinaa voi korostaa maisemassa, miten se tuodaan esille palveluissa ja minkälaisia paikkatuotteita näistä ominaisuuksista voidaan kehittää. Ja tämän tarinallistamisen avulla palvelun eri vaiheet sidotaan yhteen ja yrityksen tarina käsikirjoitetaan osaksi asiakkaan palvelukokemusta. Sen jälkeen lähdemme laatimaan palvelupolkua, eli tämä on palvelumuotoilutyökaluista tuttu blueprint, jossa tuolla ylhäällä on se näyttämö, joka näkyy asiakkaalle, ja tässä alhaalla on tavallaan ne kulissit, missä se näytelmä mahdollistuu. Eli laaditaan tämmöinen palvelukirjoituksen vaiheet, mikä on se asiakkaan polku, miten henkilökunta johdattaa asiakkaan palvelupolkua pitkin, ja mitä siellä näyttämöllä tapahtuu ja mitä näyttämön takana, että se palvelu on mahdollista. Tässä on yksi esimerkki, joka löytyy sieltä kirjasta. Kaikki nämä kuvat ja nämä asiat löytyy tosiaan sieltä kirjasta ja siellä on hyvin laajemminkin selvitetty näitä tekijöitä. Sitten tuli semmoinen ennakkokysymys tosiaan tästä kaavoituksesta ja maisemakuvasta, mutta onko aikaa vastaanko mä tähän asiaan, eli aivan lyhyesti, niin kysyttiin, mikä se maisemakuva sitten oikein on, ja että jos esimerkiksi kaavoituksessa tai jossain muualla on tullut maisemakuvaan perustellen, ei ole esimerkiksi maisemaan saatu tuoda maisemaan uusia elementtejä tai muita, niin lyhyesti omasta puolestani vastaan siihen, eli maisemakuvasta, jos puhutaan, niin siinä vaikuttavat nämä visuaaliset tekijät, joita on muun muassa 7 kappaletta, muoto, mittakaava, eli tavallaan maiseman muodothan voivat olla pyöreähköjä tai hyvin geometrisia muotoja, yleensä nämä luonnonmuodot ovat pyöreähköjä, että tavallaan, että jos ajatellaan, että se kaavoituksen takia sitä asiaa ei ole saatu siihen maisemaan vaikkapa jotakin tiettyä rakennusta rakentaa, niin voi olla, että se riitelee maiseman muotojen tai mittakaavan maiseman linjojen kanssa. Tai esimerkiksi tämä visuaalinen herkkyys on merkittävä tekijä, tai ihan tämä yhtenäisyys, monimuotoisuus, tai sitten viimeisenä on tämä paikan henki, eli genius locale, jota olemme myös tässä palvelumuotoilun kirjassa, maiseman tarinakirjassa, pyrkineet sitten tuotteistamaan. Mutta tämä asia, jos jotakuta kiinnostaa tämä maisemakuva tai ylipäätänsä maisemanhoito tarkemmin, niin tuolla takana on viime vuonna julkaistu metsämaisemassa suunnittelu- ja hoitokirja näytteellä, niin voitte myös tästä katsoa sitten lisätietoja tästä maisemakuvaan tai maiseman hoitoon, miten tällaista maisemaa tulisi hoitaa, niin lisätietoja löytyy sitten tuolta kirjatiskiltä. Mutta lopettelen tässä esitystäni, mutta haluan vielä lopuksi todeta, että maisemapalveluiden kehittämisen merkitys, minkälainen merkitys näillä on, niin maisematuotteiden ja palveluiden kehittäminen ja aluekehitystyö voivat antaa kaivatun taloudellisen oikeutuksen kohteen säilyttämiselle ja hoidolle, eli tässäkin tullaan juuri tähän säilyttämiseen ja hoitoon, ja sitä kautta se voi olla myös koko alueen kehittämisen moottori. Kiitos. Ja jos jotakuta kiinnostaa tämä asia, niin täältä löytyy lisätietoja. Tosiaan maa- ja kotitalousnaisten piirikeskukset, joita meillä on eri puolilla Suomea, sieltä löytyy sekä maisemanhoidon neuvojia että yritysneuvoja, jotka auttavat mielellään myös näissä maiseman tuotteistamis- ja paikan tuotteistamisasioissa. Mutta jos haluatte muuten kysellä, niin googlaamalla tai maa- ja kotitalousnaiset.fi osoitteesta voitte kysellä sitten lisää. Kiitos.